Joo, tässä taas. No, Italian hallitus huojuu. Tämähän ei ole tietyllä tavalla uutinen. Tässä aiemmat Italian hallitukset yleensä pysyvät kasassa noin vuoden ajan, ellei ne ole Berlusconi-hallussa, silloin ne säilyy pidempään. Mutta mennyttä ei pitäisi sanoa, miten tulevaisuudessa käy. Tässä tapauksessa Italian hallitus on aika pahasti huojumassa, kun osapuolueista lähti käveli pois. Nyt tarvitaan löytää uusi hallituskumppani ja nopeasti. Jos se ei onnistu, niin Italian hallitus tulee kaatumaan ja tuleeko uudet vaalit. Ja siinä vaiheessa jälleen ei oikein tiedä, että onko ääripäät taas nousee populistit ja niin päin pois sinänsä. Ja tässä on sinänsä aika huolestuttava tilanne, että Italian velka on nousemassa aika mukavaa lukemaan tässä vaiheessa, että melkein 160% tänä vuonna bruttokansantuotteesta. Eli se alkaa niin kuin vähän huolestuttaa ainakin lukuna tässä vaiheessa, että onko Kreikan tiellä. No totta kai on, mutta millä tavalla se velka toimii, että tässä vaiheessa Euroopan keskuspankki tekee tasan kaikkensa, että se pommi räjähtäisi. Ne kaikki muistaa, miten Kreikalle kävi ja minkälainen sotku siitä seurasi 10 vuotta sitten. Ja Italian tai Espanjan kaltaiseen maan kaatuminen, siitä tuli sellainen sotku, että oksat pois sinänsä. Eli tätä lykätään sinänsä, että tämä velkaprosentti sinänsä, ei se merkitse mitään niin kauan, kun voidaan printata rahaa siihen. Mutta kriisi kyllä tulee olemaan Italiassa aika ikävä sinänsä, että mitä tässä tulee tapahtumaan sinänsä. Ehkä löytää uuden hallituskumppanin, jos ei, niin kuin sanoin, hallitus kaatuu. Ja siinä vaiheessa, kun uutta vaalia, koronapandemia keskellä Italia, kaiken taloudellisen seisokin keskellä ja muuta vastaavaa. Sitten tulee aika mielenkiintoinen vaali siinä vaiheessa. Ja se seuraukset sinänsä. Mä luulen, että oli siellä kuka tahansa valitaan. Niin sillä on edessään se romahtanut talous, hajoava niin kuin työmarkkinatilanne sinänsä ja poliittinen sekasotku sinänsä. Eli se on merkittävä enemmistö jossain vaiheessa. Ääripäät on Italiassakin vahvistunut. Ja siinä on se ongelma, kuka ikinä tuleekin hallitsemaan. Se suututtaa melkoisen joukon vastustajia. Niin kuin sanoin, ääripäät on vahvistunut. Jompikumpi ääripää tulee hallitsemaan. Ja kaikki muistaa, mitä Amerikassa on tapahtunut. Jotkut puhuvat, että Eurooppa yleensä seuraa se 10-20 vuotta Amerikan niin kuin tapahtumia. Mulla on pelko, että ne rupeaa seuraamaan vähän nopeammin. Mutta katsotaan, miten Italialle käy. Ehkä se pysyy pystyssä. Uusi hallituskumppani löytyy nykyisistä oppositiopuolueista tai joku muuttaa mielensä ja homma pysyy pystyssä. Tai sitten hallitus kaatuu ja sitten alkaa taas normaali sirkus Italiassa. Tosin tällä kertaa sillä on koronapandemian vuoksi vähän ylimääräistä jännitettä. Tässä kaikki. Jatkoja.